vaan kaikille, se on Gamer täältä terve. Tänään mä kuvailen täällä xmixukombon kanssa mikä on pvp-template.it:stä videota. Me tosiaan pvp:tään täällä. Me otetaan 1v1 ja kaikkea muutakin. Tai no oikeastaan 1v1. No miksi me ei voi mennä jossain vaiheessa FFAhan? Tosta duelataan gameri, otetaan vaikka souppi ensimmäiseksi. No miksi mä häviän sulle soupissa? No aivan sama, me pelataan nää kaikki läpi. Tosta. Kestaa tällä soppaa. Mitä souppia tää on? Beautiful. Nyt tosta tuli pikkusta komboa. Eikä tullut. Tuli. Eikä tullut. Nyt lähtee palautus. Elää Miksu, nyt älä palauttele sun palautuksias. Ei palautusoikeutta. Miksi nyt ei oo palautusoikeutta? On. Mulla on oikeus. Oikeus tappaa sut. Noin, sulla oli oikeus tappaa. Kyllä. Mennään SG seuraavaksi. Sulla on oikeus olla vaiti. No SG, no niin hyvä. SGkit. Ei osu tuohon kyllä mihinkään, mutta... Et osu kyllä sinäkään. Nyt mennään Optifinella kattelee vähän päin. Mille näyttää? Miksi sun naama? Älä yritä niitä sun rodikomboissa. No en yritä! Nyt ei mennyt kyllä ihan... Mä voitan sut aina SG:ssä melkein aina. No oikeastaan joo. Koska miksi on aika huono SG:ssä? Archeriin me ei todellakaan mennä, se on ihan hirveetä. Se on ihan kakkea. Tiedän. Tää on nannaa, tästä mä tykkään. Tästä mä en tykkää, koska Miksu tykkää tästä. Koska kombot. Niin. Ja koska stressiä pukkaa. Kui? En kyllä tiedä mistä, mutta... Mutta sanoo... Kiitos, että... Mä annoin sulle weaknessi. Sä et tee niin paljon damagea kuin minä. Ei! Mä unohdin jättää pottuja. Ilmeisesti. No vedetäänpä nyt SG:tä taas vaihteeksi. Odota. Ei, me mennään kaikki nää sydämit ainakin 2 kertaa läpi. Eikä mennä, vaan... Joo, tuus nyt. Mihin? Vähän vauhdilla acceptaat. Mä lähetin sulle debuffiin jo. Ynnä. Avus. Debuff, buff, debuff. Buff, debuff, buff, debuff. Sulla on pieni etu. Sulla on pieni petu. Sulla on pieni sakko, mikä? Et. Siis! Häh? Siis häh? Sulla on pieni etu. Pieni etu. PPA. PPAP. APPA. PPPA. PPP. APPA. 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 PPA. Samine viivaamani. Älä. Kun sä heitit tuon botun, niin en mä voinut tehdä mitään. Voisit sä nyt niinku acceptaa? No debuffia. Slikka kui. PPAP.
Toi jätkä tän sanoo. Koko. Ton sanoo. Oho, Koko. älä tuu tänne sanoo. Koko mä tuun. Koko mä tuun. Mä tuun sanoa. Älä tuu, miksi tän sanoo. Sä halusit. Hyvä Miksu. Kiitos kun annoit mulle reifilliä. PPAP. Mä en oo käyttänyt vielä yhtään potioni. Mä oon käyttänyt yhden rivin jo. Mitä? Yhden rivi jo. Kui huono sä oot? No niin, kun mä en osaa bot debuffia. Tää on no debuffi. No ihan sama no debuffi. Ihan sama mitä onkaan, mutta siitä, tätä en osaa. No sinne meni vahingossa. Kiitos Miksu. Kiitos, Ole hyvä. kiitos että antoi mulle debuffi. Ei kun refilliä, siis kiitos että Hei, kiitos että heit muuhun se potioni. Kiitos että en saanut olla. Hop. Toi onnistui hyvin. Yritit sä heittää itseäsi ulos tosta mapista? Yritin. Yritin. Olola. Miksi? Mä katsoin, että sä heitin muhun ton slownessin, mutta ei. Mut loppuu kohta potut. Mä syön niitä golden karotteja, että mut tulisi lisää ruokaa. Mä komboon vähän miksua. Kaksi miksua. Sä kombosit sen takia, koska mä yritin jitteraa tällä isommalla hiirää. Mikä hiiri sulla on tällä hetkellä käytössä? Tää isompi hiiri, mut Lähden vaan juukseen sinne mun enterperelin perään. Riitikko taas ittera? kyllä vähän täytyy. Kato, nyt lähtee semmoset streifit. Joo, niin näköjään. Lähtee. Pipi, epi. EPPA. Oho. PPPA, PPA, PPPA, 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 Miksi sai mun vähän combination? PPAP, PPAP. Ei kuule enää potionit edes auta. Kuolope! Kävi. Tiesit sä, et mun mikään... Ei munkaan mikään juttu on mennyt vielä rikki. Mulla ei oo enää nyt potteja. Eikö oikeesti? Nyt ei oo enää potteja. Nyt on pakko vähän... No pots. No sithän... Heitä kaikki potot pois. Vaihdetaan tästä vähän hiirtä tällä. Hei. Kattokaapas herrat paljon mulla on vielä pottui käytössä. Ei, nyt jätkä otti pienemmän hiiren käyttö. Niin joten. Ei, no, älä tuu tänne. Nyt älä tuu tän sanoa. Täytyy vähän säätää tota senssiä. Mä laitan se 60. Okay. Vetää paremmin. Mennään nyt FF, oho. Odota. Ei vielä. Tämä. Tää on vielä korkkaammat. No niin. Tässä jo onneksi Fire näissä 4 days. Onko tässä combo fly siis? No mikäköhän on kombo. No tää on combo, mutta tässä ei, siinä ei lue flyta. Katoppa lentääkö? Ei. Odota. Ei lennä yhtä. Joo, ei miksukaan äsken lennä yhtä. Nyt vois laittaa tää isomman hiiren tästä käyttöön nopeasti.
No niin, morning. Moi. Mun hiiri komingi. Mä turvaudun turvakeinoihin. Oho, älä hakkaa. Et sanonut mitään syyt, miksi sen sais. Älä hakkaa mua. Älä tuu hakkaa mua. Älä tuu tänne hakkaa mua. Katsojat varmaan huomas, mitä mä tein tässä välillä, kun gamer. Sä refillasit. Ei mulla oo mitään refillattavaa. Mä tuun sitten kattoo sun videosta, mitä sä äsken teit. Joo. No paljasta mitä sä teit. Säädöin senssi tuossa välillä. Joten nyt lähtee. Ei, RIP, RIP minä, ei, no. Yes. Ei, miksi älä tuu tän sun älä. Yes. Ei hiiri, älä nyt. Yes. Nyt lähtee! Päätä yhteen, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Nyt rippaa gamer. Halleluja, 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 halleluja. Halleluja. Montako pottoa sulla on jäljellä? Kaikki. Eikö siis näitä kaploja siis? Kaikki. Miten sulla voi olla kaikki jäljellä? Sä oot syönyt jo 3. Ainakin. No niin on. Niin sulla on silloin kaikki jäljellä, joo. On. Kaikki kujalla. Tän jälkeen mennään kyllä FF, aha. Kui? Mä en jaksa, kun mä melkein aina häviän sulle. Mulla on 1 pelimuoto, missä mä sit voita. No mikä? Niin ja sekään ei oo semmonen, että sä voitat aina. Tää on semmonen, missä sä voitat mut aina, melkein. Itse asiassa voitan. Tosta vähän pottuja. Mä oon varmaan vähän hiljainen tässä videossa. Sori. Tarvis varmaan puhua vähän enemmän, mutta mä keskityn. Mäkin puhun koko ajan, niin ei oikein pysty keskittymään. Osaan mä keskittyäkin. No. Hei, miksi älä jaks kombo? Kyllä. Koska nimessäkin lukee X, miksi combination. Hei, nyt levi. Eikä levi. Tiaskepä levi. Miksi oota, älä hakkaa. Otetaan Nougaple PvP. Kohta. Ok. Sit kun nää jutut on loppunut. Ei kun mitä? Ilman armoreita nyrkillä. Ok. Ei Alko. pottuja. Ok. Noin. Mitä sä teet? Ok, noin sit. Hei, mitä? Ei saanut syödä kapleen. Hei. No mennään nyt FF:haan. Oota yksi vielä. Ja se on... SG. Ok. Mun tarvii voittaa sut. Tässä. Toi... No niin, nyt on muuten sit semmoset setupitet. Kaple tosta. Älä yhtään yrit povitella. Älä yhtään yritellä tulla päälle. Älä yhtään yrittele tulla päälle. Ei! Sä saat mun kombos. Hyvä, Miksu. Mennään Nyt mennään FF:aan.
Miten Jop. sinne pääsin? Mä en muista. Mennään kautta hubiin ja sieltä FFA. Ei täältä löydy FFAta. Ei näytäkään. No joka tapauksessa. Kiitos. Mä lopettelen tähän tämän videon, että Tämmönen video tällä kertaa. Muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Sligamer tässä. Moro!